Moro, pitkästä aikaa vähän videota. Tuntuu siitä, että mut ryöstetään ihan just tässä. Näyttää ihan vitun turistilta. Mikki päässä vlogailee tässä. Meitsi on täällä Taiwan, Taipeissa. Tää on hieno paikka, mut ihan saatana hektistä. Tälleen lahtelaispoikana niin ei ole ihan tottunut tällaiseen menoon. Kaipaa vähän sitä sisäistä rauhaa, niin meitsi menee sinne, missä on tuttua ja turvallista ja käyn kattoo paikallista salikulttuuria. Ulkomaille tulee, niin arvostaa sitä, että minkälaiset ne salit on Suomessa. Täällä oli vittu vaikea löytää paikka, missä treenata. Täällä on vissiin vähän sellainen niin kuin luksustuote, että yritti reenaa, niin ne ehdotti vaan sellaista, että olisi niin kuin jonkun treenerin kanssa siellä vetäisi. Tällaisen salin mä nyt löysin. Ei nyt maailman näyttynyt, ehkä joku 34 varmaan. Mutta vapaa-painot löytyy ja se on ainoa mikä tarvii, että saa hyvän reenin aikaiseksi. Lähdetään testaamaan, miltä se kyykky tuntuu pienen tauon jälkeen. Ihan vitun painavaltahan se tuntuu. Vähän on sketchi jotenkin noin turvasysteemit tässä. Tää on jollain vittu teipillä kiinni, heiluu niin saatanasti, mutta kyllä se siellä näyttää pysyvä. Tää on kyllä upea mesta. Tosi ystävällistä jengiä. Alkuun just se hektisyys ja tällainen oli vähän silleen, että viihtyykö mies tässä, mutta kävin eilen tossa lenkillä katsoa sellaista näköalapaikkaa. Sitten mä pääsin sinne huipulle, siellä oli joku pariskunta siellä mua vastas ja rupes kyselemään kaikkea, että onks mä täällä niinku yksin ja näin ja mitä kaikkia paikkoja mä oon käynyt kattoo. Enemmän niinku mitään näitä turistipaikkoja ehkä oikein ollut ehkä nyt käydä katsomassa, niin ne niinku huolestui siitä, että saaks mä niinku kaiken irti tästä mestasta. Että ne halus vissiin antaa mulle niinku hyvän kokemuksen tästä maasta, niin sitten oli silleen, että tuu tästä meidän mukaan. Olisi vähän silleen alus sketchi, että mietti vähän, että mikä tässä on niinku homman nimi, kun jatkuvasti tietysti toisteli jotain, että ne ei puhunut niinku englantia oikein yhtään, mutta se mitä ne puhuu oli vaan jotain, että handsome strong boy. Ja mietti ehkä vähän, että onko tästä jotain vähän seksuaalista takana, mutta mä silleen, että ne haluaa viedä mut niinku syömään. Kelasin, että kyllä on niinku valmis ottaa sen riskin siinä, että ilmanen ateria kuitenkin, että mikä on niinku pahin mitä voi käydä, että joku pariskunta yrittää jotenkin vähän koskella tai jotain. Kyllä mä ajattelin, että mä varmaan handlään sit sen tilanteen. Mentiin sinne raflaan ja vaan rupes osoittelemaan, että se oli ihan hieno paikka vielä ja osoitteli kaikki eri niinku ruokia ja näin oli silleen, että näyttääks tää hyvät, näyttääks tää hyvät. Se, että joo, näyttää. Se vaan vittu tilas kaiken. Mulla oli niinku joku vittu 3 ihmistä näistä siellä. Kaikki eri ruokia, kunnon pihvejä ja kaikkea. Jätän vesetti tässä. En ihan 100% varma, että niinku mitä kiksejä ne niinku saisit, mutta ne yritti saada mut niinku vaan safkaa koko ajan enemmän. Ja meitsähän totta kai niinku käytti tilannetta hyväksi. Ja sit ne oli silleen, että joo, haluan niinku näyttää mulle paikkoja. Vei mut johonkin temppelille tai oli kyllä ihan hienoja. Niillä oli vielä niillä oli auto vielä, niin lähti vietsä niinku ajaa ympäristä kaupunki, näytti mulle kaikki eri hienoja mestoja. Oli siistiä, että näki niinku eri näkökulmasta sen. Ja musta tuntuu, että siinä ehkä joku sellainen ehkä tietty sellainen statussymboli tai jotain. Me käytettiin niinku kaupungilla, ne oli niinku siis
En tiedä, ehkä meitsi on vähän niinku tällainen niinku näky täällä, että ei ole niinku ihan kauheasti turisteja ylipäätään. Ja sit kun on just käynyt vähän puntilia näin, että tulee niinku jonkun verran aina niinku kommenttia kaikilta niinku mummoilta näin, että on niinku strong boy ja näin. Ja ehkä ne niinku nautti siitä, että jengi tuli että sanoi, että ne oli niinku ylpeitä meitsit. Ja niinku, en tiedä, että mikä sitten oli homma nimi. Niillä oli sillä oli joku nuorempi sisko ja taisi haluta ehkä niinku parittaa meitsi sit sen kanssa. Ja vei mut johonkin toiseenkin hienoon ravintolaan ja sielläkin sama homma, että vaan niin paljon ruokaa, että jopa niinku meitsikään ei niinku jaksanut niitä syödä. Kaikkea niinku oikeasti hyvää, laadukasta safkaa. Käytti varmaan niinku monen 100 euron edes meitsiä ruokaa. Välinen heitti jotain, kaikki niinku toimi ollaan Google Translateilla. Et ei ollut silleen, ei ehkä ihan ymmärtänyt aina mitä sanoa sitten, kun kääntää niitä asioita silleen vähän jännästi. Että se oli vaikka silleen, että haluatko tulla niinku meidän luo leikkimään koko ajan. Koko ajan hoki jotain sellaista, että niinku sitä ajatteli vähän, että onko tässä nyt joku tällainen seksuaalinen juttu, mutta en ainakaan mitään yrittänyt. Muutaman kerran jotain kääntä sellaista, että pelottaako sinua, että me myydään sua tai jotain tietysti tällaista. Ja sitten siinä rupesi vähän silleen, ei ollut tietysti miettinyt sitä asiaa, mutta se olisi ehkä niinku pahin kohta kyllä silleen, että joo, jotenkin huumaisi meitsi ja heräsin silleen, että munuaiset olisi vittu rullattu ja pyyti johonkin pimeisen markkinoille, mutta ei siinä mitään käynyt, että mulla oli vaan upea päivä, näki sitä kaupunkia, söi ihan älyttömästi paikallista hyvää safkaa. Niin tollasen jälkeen on kyllä niinku hyvä fiilis tässä mestassa. Mennyt ympäriinsä ja ei ole nukkunut ja syönyt ehkä niin hyvin. Niin vähän löysä fiilis tästä, mutta tekee hyvää keholle ja mielellä vähän liikkua ja ei menisi kaikki kova duuni sit hukkaa tässä lomalla. Oi saatana. Paras tässä salissa on kyllä ehdottomasti tää koira, mikä voitaisiin aina vähän rapsutella setteen välissä. Tossa on kyllä fiilistä, Tämähän rupeat keskittyä tähän reeniin enempää, että menee höpyttelystä, niin ei ole ihan samanlainen siinä se fokusti. Ja siirrytään sitten tohon kyykkyysnadisti. Meitsi auttoi ihan hirveästi se kyykky se, että ihan samanlainen kuin jossain penkissä ja maves, kun pitää ne lätsit silleen tiukkana siellä, että lähtee niinku oikein niinku taittamaan sitä tankoa ja vähän joku vetää sen niinku tangon niinku selkää kohti koko ajan, että pysyy sellainen tiukka paketti, niin painot liikkuu paljon paremmin. Sitten kans se, että keskittyy siihen, että jännittää sen koren oikein, että kunnon pömppämaha ulos ja se auttaa sitten kun on se vyö, niin se on helppo hahmottaa, kun työntää niin kuin sitä vyötä vasten. Mutta tekee ihan hyvä sitten, että väli tekee myös ilman sitä vyötä, niin entistä helpompi sitten, kun ottaa sen vyön sitten takas käyttöön. Tässä on aina silleen, että maksaa niin kuin per tunti, niin pitää ehkä reenata vähän kovemmalla tahdilla kuin ehkä yleensä tahtoisi, jos vetäisi esimerkiksi mitään kyykkyä, niin kaipaisi ehkä vähän pidempiä taukoja, mutta ei se mitään. Kehittyy se näinkin, että tärkeintä on, että vaan, että haastaa ne itseäsi, varsinkin jos niinku kehonrakennus
miettii, niin meistä ei ole niinku hirveästi väliä, että niinku, millä sä pääset siihen, mutta ei siitä pääse niinku ohi tai ympäri, että pitää päästä siihen pisteeseen, että ei, niinku, ei jaksaisi vetää enemmän, mutta vähän työnnät itseäsi. Haetaan seuraavaksi vähän sitä tunnetta ja fiilistä. Ei mene kässäri kuin tuohon 25 kiloa tässä, mutta jos hitaasti aina menee alas ja vähän tuollaiset korokkeet, niin kyllä niinku saa niinku ihan riittävästi itsestä haastettua. Paino koko ajan tosi etumaisen jalan. Nyt sanit siltä meinaa vittu pyöritykkö ja ei oikein safkanut tänään, mutta kyllä se nyt vittu tunnin reeni jokainen jaksaa, niin sen jälkeen sitten palkitse itseäsi jollain hyvällä aterialla. Mä näkisin, että niinku pidempää aikaa asuisi tällaisessa trooppisessa ympäristössä, niin kyllä se ehkä vähän ehkä heikommaksi saattaisi tehdä. Että kyllä se sellainen tietty synkkyys, mikä vaikka jossain Suomen talvessa on, niin kyllähän se antaa sitten vähän myös virtaa, että jos harmittaa, että olette siellä koti-Suomessa ja on paskasta sataa jotain vitun räntää tai jotain, niin te löytää niitä hyviä puolia siinä, että on se mun mielestä fiilis, että vetää sellaisen pikku talvipulkin ja menee huppari päälle reenaa. Syönyt vitusti jotain suolaa ja hiilarit, hikoilee vitusti siellä ja painot liikkuu, jos mitään. Ja salilla on sellainen fiilis, että on vittu kunnon elää ja kun menee kotiin ja laittaa sen paidan pois, niin iskee se vittu body dysmorphia ja kaikesta on niinku oma puolensa. Eikä se, että haetaan virtaa vähän pikkukoirat sit nähdään näyttää. Kuka. Showtime. Ei helvetti. Hei. Herkutellaan vielä snaanosti loppuun näillä etureisikyykyillä. Vähän olkapäitä tähän loppuun.
Ja mä suosittelen military pressia. Erinomainen liike tuolla tuolkapäillä ja sivuolkapäillä varsinkin. Mun mielestä on jotenkin fiilistä, miten niinku fundamentaalinen ja simppeli liike se on. Mä vittu työnnät jotain pään päälle. En mä oikein tiedä mitä mä haen tuolla. Nauttii vaan kun tekee. Vois vetää tuollaan cheeky supersetti tästä nyt vikas. Come here. Come here, doggy. Ne koirat ottelee. Mennä koiran luo. Alkaa se safka. Safka. No. Mitä? Supersetti tälleen sivuolkapäille. Tässä kun vetää sivulle, niin opin tosta niinku Phil Heathin reenivideo, niin jos sä jännität sun pikkurillia saman kuin vedät, niin saa paremman tuntuman niihin sivuolkapäille. Ja vedän tälle eteen ja pieni niinku kulma tähän, että niinku pikkurilli ylöspäin, niin osuu tohon sivuolkapäille sitten enemmän. Tsekataan, että riittääkö toi työpanos siihen, että lähtis kasvaa. Tuli sen verran soijassa, että ei kyllä mene vittu noin helposti pois päältä. Ehkä vähän laimeempi pumppi kuin vois toivoa, kun ei oikein syönyt, mutta kyllä se ihan hyvät näyttää. Tohon kun vielä kunnon tohon kun vielä kunnon bruna saa, niin näyttää vitsit paremmalta. Pikkuhiljaa. Come on. Hyvästellä yhtään kotiin.